etu eikä oma etu ja kaikkein vähiten se tosiaankin se oma henkilökohtainen etu. Pyyteettömästi ollaan saatu Eskon kanssa auttaa ähtäriläisiä ja palvella teitä, että meillä ei ole ollut sellaisia hyvävelisysteemiä, eikä meillä ollut kytköksiä, eikä me olla pelattu mitään pelejä. Että me ollaan hoidettu asiat asioina. Että hyvin huvittavaa on se, että kun joku ihminen tulee tuossa kysymyksessä,